en ymmärrä. Kuinka se voi kerta kaikkiaan olla niin vaikeeta tajuta? Sä tiesit, että sä jäät kiinni. Silti meidän piireissä sellaiset, jotka tunaroi, joutuu juttu sille pyövelin kanssa. Anteeksi, mutta mä vaan... Turpa kiinni! Mutta mitä voi odottaa? Tässä on vapaan kasvatuksen tulos! Oikeet Suomen toivot! Herranen aika! Muistatko sä, kuka meille on kohta tulossa kylään? Mun tekis mieleni itse laittaa sut kylmäksi omiin käsin ennen kuin se tulee. Kylillä aletaan puhumaan, että täällä lepsuillaan, alkaa ote lipeämään. Se, joka leikkiin ryhtyy, se kestää. Et sä voi nirata rimeä. Mitä mutsi sanois? Mutsi kuolis siitä. Turpa kiinni, nulikka. Kun rakki kusee kintuille, se yleensä lopetetaan. Rime, hei. Kaikki hyvin. No ei. Se äijä tappaa mut. Ja tällä kertaa oikeasti. Ei tapa. Ei se voi. Ei ainakaan ennen kuin se yksi tulee. Äijä ei tee mitään ilman sen lupaa. Tuu. Kai jotain on tehtävissä. Ota Pate. Jaa, toi älyjättiläin. Muistapa erääkin kerran, kun joku oli pöllynyt rahankuljetusauton pakoautoksi. Se oli rahankuljetusauto. Se oli rahankuljetusauto. Niin. Sä... Miten mä oon tommosia joskus pannut alle? En tiedä. Mitä mun pitäisi tehdä teidän kanssa? Varsinaisia sankareita. Sisaruspari vailla verta. No, mutta kuka vanhoja muistaa, niin sillä tikut silmissä on. Älä se riko. Se on käsityötä. Ja Riime. Puhutaanpas siitä sun jutustas nyt. Kaksi. Sä laitoit 2 kuppia kahvia, vaikka tiesit ihan hyvin, että meitä on täällä kohta 4. Ja silti sä laitoit 2 kuppia kahvia. Sori, isä. Isä. Ootko sä? Käytkö sä ihan täysin? Eikö se ukki juo pikemminkin teetä? Niin. Niin ukkihan viimeksikin joi teetä. Niin joi.
kun oli täällä käymässä. Jospa mä menisin laittamaan teetä. Hienoa, kun pääsit tulemaan, Ukki. Niinhän sitä sanotaan vanhassa sananlaskussakin, että joukossa tyhmyys niin tervetuloa, Ukki. Mutta jos ei oo keltaista limpparia, niin turpa kiinni. Tapahtuipa kerran syvällä lännessä. Tämä tarina on tosi. Eldorado sydämessä särkyneessä solassa. Kojotien kanjonissa kaiku laulu kringojen. Lain suojaton mana